Jes, se on hampurilaa, terve. Mä ajattelin, nyt kun se pitäisi käydä siellä Elisassa, jatketaan siitä, mistä eilen jäätiin, niin mä otan Tysonin mukaan stadiin kävelyllä. Se on niin loistava kävelylenkki ja katsotaan, miten käy Tysonin kanssa. Ja tuleeko Tysonin kanssa hankaluuksia, saanko mä sen kiinni, pystynkö mä valvomaan sitä, tuleeko poliisit paikalle, kuinka monta poliisia soitetaan paikalle hylätyn koiran takia. Tätä me nyt selvitetään. Nynny pääsee stadiin. Katsotaas, kuinka meidän käy. No niin, on sit joku aika, kun Tyson on ollut stadissa. Katsotaas, miten tässä käy. Että siinä on miten makee sevi. Joo. Tsiikataas. Niin tää... ihan pihalla tällaisista. Tää on niinku Tysonin kanssa kaikista ärsyttävintä. Kattokaa nyt. Se on hirveä kiire jonnekin, minne se ei edes tiedä, minne me ollaan menossa. Sillä on niinku harmainta aavistusta, mutta se on hirveä kiire sinne. Mihin sulla on kiire? Tai se on ihan totta. Mihin sulla on tommonen kiire? Mihin me mennään? Hei, ihan totta. Tää on niinku, kattokaa nyt. Kauhea kiire. Siinä on nyt nuuhkittavaa niin. No niin, nyt päästään niinku pääkallon paikalle jo. Elikkä meidän pitää mennä sinne Lasipaletin Elisaa, koska sieltä se tarjous oli. Sitten pitää tälle Nynylle etsiä joku mesta, missä se voi niinku väijyä niin, että mä näenkin sen. Koska yleensä tulee aina ongelmia, kun koiran jätät, niin jengi alkaa panikoitumaan. Jos tuossa on joku kaveri sammuneena, ihmisille ei ole minkäänlaista niinku tarvetta soittaa siitä apua. Mutta jos mä jätän Tysonin tohon johonkin, niin hirveä parveilu alkaa sen ympärillä, että mä oon hylännyt sen. Ja tää on jotenkin niinku jossakin määrin aika käsittämätöntä, että koirat saa tällaisen huomion, mutta ei ihmiset. Ja nyt kävi just niinku mä pelkäsin. Voi jumala. Joo, mä yritin jättää Tysonin tänne. Tossa on toi Elisa Studiostoppi. Yrittää Tyson tällaiseen paikkaan, mikä oikein houkuttelee ihmisiä. Nyt. Noniin. Tosiaan, joudun jättää Tysonin tohon. Ja tää oikein houkuttelee ihmisiä nyt. Se on nyt ollut koko päivän siinä, vaikka se on nyt ollut vasta 7 sekuntia. Niin ihmiset sanoo mulle, että se on koko päivän ollut siinä. Tulette näkemään. Mä menen hakemaan nyt sen jonotusnumero. Se näyttää olevan aika hyvin ihmisiä. Nyt kävi vähän sillä lailla, että siellä oli hirveä jono ja mä sain soittoajan, että soittaa mulle. Niin päässyt testaamaan nyt sitä. Mä jakson jäädä sinne enempää postaa, eli se oli vähän kiire. Tähän meni hirveän hyvin. Käytiinkö Nynnyä yhtään häiritsemässä? Käytiinkö? Mut mä ajattelin kyllä nyt vähän aikaa stadissa täällä Tysonin kanssa pyörii, kun tää tämmönen Tysonin stadipäivä voisi olla tän nimi. Joo. Stadissa. On Nynny stadissa, voi voi. Kattokaa taas, kun on hirveä kiire. Minne me ollaan menossa? Ihan totta nyt. Tyson. Mihin me mennään? Mihin on noin hirveä kiire? Mistä se on? Nyt istu. Istu. Istus nyt. Hei, istu. Joo. No niin, nyt päästiin sitten kauppaan mun sisko kauppaan. Tysonhan osaa käyttäytyä tosi hyvin täällä. Sähän osaat käyttäytyä niin. Nää sanoi, että kyllä tämän voi ottaa tänne sisään, mutta mä en ole ihan varma. Mikä sua vaivaa, Tyson? Leikkiin toi meidän bombin kanssa, niin voi vide. Tyson, et rikota kaappiin. Se on kato, kun aina kun jotakin uutta tapahtuu. No niin. Istu. Noin. Hyvä. Ei se kauan huomalta. Hei, nyt! Tuli tästä ihan junalla vai millä? Ei, kun auto. Mä joudun tulee käymään stadissa hoitaa asioita. Niin kuin Elisa sain totaalin kuukaudeksi käyttöön. Niin. Eli käytiin tosiaan siskon kaupassa. Tyson ei osaa käyttäytyä. Kommentteihin, jos tuli yllätyksenä. Ei varmaan tullut. Joo.
Nynny. Mennään tästä nopeasti. Tässä muuten kävelee Juha Tapio mun ohi. Mä en oo ihan varma. Voi olla. Voi olla, että oli. Olisiko pitänyt mennä taas selfie? Sitten jos ei olisi ollutkaan. No mutta. No niin, ei sinne. Joo. Mut tää oli nyt tämmönen vähän lyhyempi. Me lähdetään Tysonin kanssa kotiin.